Hei ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa meillä on uusi tällainen ottelupäivä-vlogi. Matsivlogi. Joo, matsivlogi. Tässä matsivlogissa me menemme katsomaan Seinäjoelle ottelua SJK vastaan Haka. Veikkausliiga-ottelua. Ottelu on kyllä hyvin mielenkiintoinen. Ja näistä asetelmista tähän otteluun lähdetään käydään katsomaan. Tähän väliin kyllä sanoin, että tämä on provinssiottelu, tämä ottelu. Tästä varmaan näette tästä mainoksesta, mutta mennään katsomaan, mistä asetelmista kyseisen otteluun lähdetään. Eli tässä nähdään SJK on siellä 5, 22 pisteellä ja Haka pisteen perässä siellä 6. Ottelu voi olla hyvinkin tiukka, mutta veikkaan silti, että ottelu päättyy vaikka esimerkiksi 2-1 tai 1-1. Näin, ottelu pelataan. Voitto todennäköisesti SJK:lle 57%, tasapelille 22% ja sekä Hakan voitolle 21%. Ottelu pelataan oma SP-stadionilla, jonka kapasiteetti on valmistuvuonna 2016. Sen käyttäjä ovat SJK sekä SJK Akatemia. Ja sen katsojakapasiteetti on 6000 katsojaa. Tässä nähdään hieman kuvaa siitä Seinäjoen oma SP-stadionista. Ja eiköhän me matkata sinne ja nähdään sitä seuraavan kerran Seinäjoella. Siihen saakka moi! Ja siellä sitten nähdään. No niin, no nyt olemme saapuneet tänne oma SP, Seinäjoen oma SP-stadionin nurkille. Ja tässä nähdään vähän tätä aluetta, että täällä on vähän jäähalli, harjoitusjäähalli, kuplahalli ja tuolla sitten kun se on se on tarvitaan ennen. Haluan että tuolla kentälle on pääsee, on pääsee sitten niin menemään alkamaan. Ja täällä on odotin. Tässä vähän näkyy tätä, kentän tää kastellaan kovasti täällä. Ja tässä vähän ihan hienosta. Tuolla vähän kannatusryhmää näkyy SJK-kannattajia. Tai ja kannattaja päädystään luomassa hyvää tunnetta. Ja näin hetken. Ja täältä pikkuhiljaa joukkueen pelaaja ja henkilöstöä on tulossa kentälle. Ja kaikki portit ovat, Veikkausliigan portti on valmiina tuossa pystyssä vastaanottamaan pelaajia. Nähdään vielä pelaajia ja pelaajia. Ja ne kättelevät vastusteet. Kättelään tutun tapaan ennen ottelun alkua. Ja omille paikoilleen, jotta ottelu pääsi ja näin ottelu sitten käynnistyi. Ensimmäinen puolisko pelattu ja peli on 2-0 SJK hyväksi. Tässä puolella käytiin kioskista ostamassa pikkuinen makkara, joka toi ihan pahaa. On ihan makkara. Ja on tullut makkara. Tässä vähän kuvaa joukkoa, että on saapunut kentällä ennen se tauko. Yeah!
Kyllä, tässä pelaajien toiminnasta näkyy vielä enemmän kuin yhdessä alkuun. Ja näin toinen puolisko pääsi vauhtiin. Ottelu päättyi lopulta SJK:n voittoon lukemin 2-1. Haka sai vielä yhden maalin ennen. Ja näin ollaan saavuttu sitten kotiin siitä ottelusta. Ja ottelu päättyi 2-1 SJK:n voittoon. Ottelu oli hyvin tasainen, vaikka kummallakin puolella oli selkeästi parempi joukkue. Ensimmäisellä puoliskolla SJK painoi päälle ja onnistuikin tekemään maaleja. Mutta sitten toisella puolella Haka painoi sitten suuresti päälle ja ei onnistunut maalinteossa, tai onnistui yhden kaverin maalinteossa, mutta ei tasoittamaan ottelua. Vähän annetaan sitten vielä lisää tällaiset raportit, eli itse ottelutapahtuma 3 tähteä, ja sitten ruokatarjonta annetaan sellainen perus 4 tähteä. Sitten itse tunnelma oli taas 4 tähteä. Ja sitten itse ottelu 5 tähden ottelu. Eli kokonaispistemääräksi 4 tähteä. Ja näin sitten ollaan saatu tämä ottelu pakettiin. Ja me tulemme palaamaan sitten seuraavan videon parissa. Se on moi moi.